äitillä oli kylmät jalat hyvin paljon, niin että sai niin kuin nostaa sen reunan sitten ylös. Hän teki kaikki, niin kuin, mitä oma tarve, hän suunnitteli kaikki, mitä itselle tarvittiin. Ristirantusta paksua kangasta oli päällynentä ja sitten vuori. Ja se ommeltiin sentin välisillä tikkauksilla suutarikonneilla, että se pysyi. Ommeltiin pohja ja käännettiin nurin ja sitten pantiin lestille. Niin muistan ihan joka vaiheen. Sitten oli myös semmoisia herrasmaisia tossuja, jotka oli mustasta tai punaisesta nahkasta. Niihin tuli silkkitupsut, jotka äiti teki. Äiti oli semmoinen myötäeläjä ja hyvän tuulinen aina. Et mä oon vähän niin kuin sitä mieltä, niin kuin minä vaan, että semmoinen ihminen, joka osaa tehdä käsillään ja tykkää tekemisestä, niin se on hyvän tuulinen. Isähän oli hyvin hallitseva ja tuommoinen jämerä perheen isä ja hän oli suutari. Laatokan Karjalassa, Harlun pitäjässä, Läskelän kylässä oli semmoinen isän tekemä yksi huone, iso. Ja siinä asui koko perhe. Ja sitten hän rakenti piharakennukseen pienen navetan, niin sen verstaan. Ja ainahan ne oli siellä. Siis eihän niin kuin he lapsia hoitanut, me oltiin siellä. Torillahan äiti kulki sitten näitä tossuja myymässä Harlun torilla. Ja sitten äitillä pisti silmään muutamalla kerralla, kun hän siellä torilla oli. Ja hän sitten puolille päivin melkein selviytyi siitä myynnistä. Niin siellä tuli semmoinen musta pitkätakkinen mies kyselemään, että mistä te otatte näitä tossuja? Äiti sanoi, että me itse tehdään. Jaaha, no tehdäänkö tällä lailla tästä lähtein, että hän ostaa kaikki, mitä teiltä tulee. Niin ei tarvii torilla seisoa, niin äitihän oli hyvin onnessa, että kyllä hänelle passaa. Että hän pääsee helpommalla. Mutta kun en sitten tiedä, että mistä oli tämä herra, oliko Helsingistä, oliko ison liikkeen johtaja tai ei ole jäänyt mieleen, mutta ne rahtitavarnaa tietenkin lähetettiin jotenkin sinne ja isähän näppäränä poikana niin tilasi jo auton, että nämähän ruvetaan itse kuskaamaan näitä. Niin sitten mä tulikin niin, että sota alkoi. Siihen jäi sitten ne hommat. Mulle on jäänyt päähän se lähtö. Oli ilta ja myöhä ja oli tietenkin semmoinen vähän jännittynyt ilmapiirikin, kun oli sota tulossa. Niin kuulemma jäljestä on kuullut, että loimutti taivaan rantta jo punertavana, että sieltä oli lähettävä. Oli niin lähellä jo tämä linja. No ennen kuin he lähtivät evakkoon, niin he hautasivat nämä koneet, koska varma usko oli siitä, että he palaavat. Semmoista tietoa oli, että karjalaiset lähtiessään olisi haudanneet jotakin tärkeää sinne ympäristöön, että kun ei mukaankaan saanut niin äkkiä kaikkia, niin olipahan venäläisten miina harava löytänyt ne koneet. Mutta sitten se yksi jäi huomaamatta, niin he sitten otti sen ja rupesivat jatkamaan. Mutta sitten tuli taas lähtö. Ja se yksi kone on nyt sitten seikkaillut tänne. Junttilassa oli semmoinen pitkä maalaistalo ja siellä oli tämä mummula tyhjillään. Muutettiin sinne asumaan ja siitä käsin sitten isä rakenti sen talon, mihin me sitten mentiin, semmoinen rintamamiestalo. Ja ei siinä joutanut, kato kun oli rakennusta ja ei siinä joutanut enää tossuja ajattelemaan, kun kaikki piti alkaa alusta. Kun mä rupesin miettimään, kun täällä oli näitä
näitä aamutossuja, niin miten noita samoja tossuja on täällä nyt vielä myynnissä, mitä isä ja äiti teki, että mä muistan siitä käänteestä. Reinossa ja Ainossahan kääntyy nämä varrenpäät niin kuin alas, niin sitä ihmettelen, no niihin oli tullut kuitenkin semmoset kumipohjat, mutta isä ja äitihän teki ne yksipohjaisena. No se oli kyllä ihan mahtava fiilis, ihan niin kuin jotenkin sykähdytti, että niin voiko olla mahdollista ja miten niitä, eihän niitä voi olla, mutta tämä olihan ne sen verran vähän erilaisia sitten. Mutta paitsi se kaulus oli mulla mielessä, niin että siitä tuli niinku yleensä mieleenkään se, että ne on juuri niitä, joita äiti teki kaavat ja sitten leikattiin ja sitten muut teki. Ja, että kyllä se tuli jännä tunne. Joo.